Onko talven pelimatka vielä auki? Mitä jos mä kertoisin teille, mistä Patun pelimatkat on tehty? Golf Taylorsin suorat lennot Faroon, jossa odottaa bussikuljetus, joka tuo teidät suoraan tänne Islantilla Golf Resortti. Majoittuminen tapahtuu näissä viimeisen päälle huoneessa, jossa ei ole mukavuuksissa pihtailtu. Uimalaski aukeaa teitä varten maaliskuussa. Auts, onpa kuumaa. Luonnollisesti matka on puolihoito ja tämä on se paikka, missä nautitaan aamiaista ja buffetillallista. Buffetilalle on kuulemma muy bueno. Pablo! Pelimatkaan kuuluu Rajaton Golf Islantilla golfin 27-reikäisellä kentällä, jonka pelattavuus on todella hyvä. Ja kaiken kruunaa nämä maisemat. Minä tietenkin pelaan teidän kanssa joka päivä ja niin paljon kuin sielu sietää. Mutta jos käy sillä, että pelissä tökkii joku osa-alue, niin minä olen sitä varten täällä auttamassa näillä loistavilla harjoitusalueilla. Tervetuloa Patun pelimatkoille. Pitämään hauskaa ja ennen kaikkea kehittymään golfissa.